Moi. Se on vaan vokaa pelaajettava. Moi ja hei. Tykkää videosta ja tilaa kanava, jos et ole näitä tehnyt. Ja nyt te mietit, että mikä ihmeen joulukalenteri. Kuten video otteko näitte, niin kyllä meikäläinen tekee oma joulukalenterin. Ja ensimmäinen joulukalenterin luukkujakso tulee 1. joulukuuta kello 12. Ja sitten muina päivinä jakso tulee kello 16.00. Eli ensimmäinen päivä tulee kello 12 ja muu tulee sitten kello 16.00. Ja tosiaan mä olisin kiitollinen, jos katsoitte joka ikisen videon alusta loppuun ja ennen kaikkea jakaisitte niitä jaksoja eteenpäin. Ja joo, niin, eikä voi oikein sen kummempaa, ja mä olisin tosi kiitollinen, jos myös viitsi sitten tykätä videosta ja kommentoida niihin, koska sehän on nähty tosi iso vaiva, 2 kuukauden projekti ollut, ja niin. Ja mä toivon, että se tykkäätte siitä joulukalenterista jo näin. Mutta tämmönen video on tuonne ilmoitusvideo tähän päivään. Ja huomenna ja ylihuomenna tulee vielä pari eri video. Saattaa tulla 4, saattaa tulla 2, en tiedä. Mutta joo, tosiaan, ei ole oikein sen kummempaa. Mutta muista katsoa sitten joulukuussa joulukalenterin jaksot. Eli tykkää videosta ja tilaa kanava sekä laita ennen kaikkea ilmoitukset päälle. Paina kellosta, että saa sitten joulukalenterin jakso ilmoitukseen. Mutta joo, enkä mä oikein sen kummempaa. Tykkää videota ja tehdä kanava, jos et ole jotain tehnyt. Ja sulle mun puolesta. Ensi video. Moi moi.